sen testin perusteella. Siistiä. Joo. Tässä ei kovin suuria yllätyksiä tullut, paitsi se, että 3 näistä meidän finnauteista ei olisi läpässyt näitä meidän ohjaajatestejä. Ne, jotka läpäsivät, olivat Elisa ja Ville. Ai mahtavaa. Se ei varsinaisesti ole ihan unelma-ammatti kuitenkaan. Joo, sun pelkään lentoja. Sun kykyrakenne sopisi hyvin kyllä siihen. Hauska kuulla, koska mä pelkään korkeita paikkoja ja lentämistä. Että muuten kyllä. Elisa oli tasaisen hyvä kaikissa näissä meidän testeissä. Hänen looginen päättelykykynsä on erittäin korkeatasoinen. Sehän kertoo semmoista yleisestä älykkyydestä. Ville oli toinen, joka selviytyi hyvin. Joissakin asioissa paremmin kuin Elisa, mutta Ville oli pikkasen epätasaisempi, mutta riittävän hyvä kaikissa osatesteissä. Jukka pärjäsi myöskin useimmissa näissä tehtävissä, mutta meidän valintapsykologit oli sitä mieltä, että he eivät ottaisi riskiä, koska kaikki nämä tehtävät mittaa jotakin lentäjältä vaadittavaa ominaisuutta, ja jos joku niistä puuttuu, niin sitä ei voi korvata jollain muulla ominaisuudella, vaikka menisi kuinka hyvin. Kimmolla oli erityisesti tässä monitehtävä-testissä oli ongelmia, sen näki heti siinä testitilanteesta, hän ei oikein päässyt mukaan siihen. Tom, jolla meni muuten aika hyvin, mutta 3-ulotteisen avaruuden hahmottaminen, joka tulee esille juuri esimerkiksi siinä kohdassa, kun lähestytään kenttää ja täytyy tietää, millä korkeudella oma kone on. Tämä oli Tomilla ongelmallista. Näillä perusteilla me ei oltaisi valittu sua lentäjäksi. Ymmärrän kyllä. Mutta ehkä mä pysyn tässä mun poliisin työssäni. No niin, joo. Sä oot varmaan mies paikallaan sen työssä. Hyvä. En tiedä kuinka paljon tähän harjoittelu auttaa, että nämä on semmoisia ominaisuuksia, että joko ne on tai sitten ei ole. Mulla rankin tällä viikolla oli kyllä se hyppivä pallo. Se jäi selvästi vaimaan. Mä toivon, että mä joudun tekemään sitä testiä enää ikinä mitään. Se hengityskaasutesti. Joutui vartileen paikalla ennen sitä testiä, ihan mahdoton tehty. Niin, nyt me ajetaan tonne Upinniemeen. Sitten me juostaan semmonen 10 kilsan linkki. Pullot selässä. Pullot selässä. Räpylät jalassa. Se on vähän liian kovaa räpylöillä. Ei meillä. Ei me ollaan huippuyksilöitä. Niin. Me ollaan tällä hetkellä Merivoimien sukeltaa koululla täällä Suomenlahden meripuolustusalueella Upinniemessä, ja tää päivä on tarkoitus olla tuolla meidän altaalla. 6 metrin altaassa on yksi tehtävärasti. No niin, terve. Mulla on järjestetty teille yksi sukellustehtävä, mikä on kohtalaisen vaativa, ja jotta se ei tule ihan täytenä yllätyksenä tämä tehtävä teille, niin te voitte tuossa meidän 25 metrin altaassa niin opetella ja harjoitella, vähän palatella mieliin, miten sukelletaan. Te olette ilmeisesti jonkun verran aikaisemmin sukeltanut. Joo. Mulla on tehty enemmän pällitestiä tähän mennessä, mutta pääsee oikeasti tekee niitä. Teillä minkälainen sukelluskokemus aikaisemmin? Mulla on parisen vuotta viime sukellusta. Mä oon tehnyt PADin kautta kurssia Rescue Diveriin saakka. Mulla on monen 60 sukellusta. Mulla on varmaan taas joukosta vähiten kokemusta. Okei. Mä ollaan pelastuslaitoksella sukelellut jo 10 vuotta viimeksi. Okei. Selvä, voi mennä. Pistetään pää kiinni. Miltä se tuntuu? Jos tuntuu hyvältä, niin sit voitte tulla ylös. Sulla on Se jännä, kaikki muistuu mieleen, kun menee pinnalle. Se on ihan niin kuin pyörällä ajaisi. Kuuluisit viimeiset sanat. No niin, nyt tultiin tähän varsinaiselle tehtävärastille, tähän 6 metrin altaan vierelle.
Tämän tehtävä on koota altaan pohjalla oleva laippaliitosteline kokonaiseksi. Se on osin purettu. Siellä on altaan reunalla erinäisiä osia, teidän tehtävä on koota se. Työkalut ja tarvittavat pultit ja mutterit on tuossa noin 2 metrin syvyydessä välitasanteella. Tässä on teille laminoitu kuva tai kuvat, minkä voitte ottaa mukaan. Te voitte tässä pinnalla nyt tutustua kohteeseen. Tehtävä alkaa nyt. Kumpi palomies vai ylipyysikko? Tällainen ryhmätehtävä on hyvä siinä mielessä, että siinä korostuu valmistelut. Tuonne kun mennään veteen tai oli se sitten avaruuskävely avaruudessa, niin siellä ei enää siinä tehtävän aikana pysty miettimään, että miten tämä homma tehdään, vaan jokaisella pitää olla oma selkeä rooli ja tehtävä. Pari tyyppiä hahmottelee noita paloja oikeille kohdille noiden ohjeiden mukaan ja sitten pari tyyppiä alkaa kiinnittää ja yksi hahmottelee niitä osia siihen paikalle. Siellä on vaikka 2 pohjassa koko ajan polvimaan. Erilaisia viestintätaitoja voidaan tässä arvioida, eli kun puhe puuttuu, ei voida puhua, niin miten pystytään käsin ja muilla elein ilmaisemaan ihan merkkien avulla ja kommunikoimaan ja edesauttamaan sitä, että suoriudutaan siitä tehtävästä hyvin. Ei saa tulla pinnalle. Pinnauteilla on aikaa tehtävän suoritukseen 60 minuuttia. Tässä on ensimmäinen tehtävä. Ota, mä otan hanskan pois. 5 minuuttia mennyt. Niin. Joo. On 5 enää jäljellä. Nyt on 10 minuuttia mennyt eli ne on vedessä ollut 5 minuuttia. Nyt on vielä aika tuommoista, sanoisiko sähläystä toi, että ei ole ihan löytynyt näitä selkeitä rooleja. Katsotaan miten se tästä nyt lähtee. Jos se näin jatkuu, niin ei kyllä onnistu. Pinnalla ei kovinkaan paljon vielä valmisteluvaiheessa roolit käynyt selville. Siinä ei oikein semmoista johtajaa mun mielestä noussut esille ja jos siihen olisi enemmän aikaa uhrattu, niin olisi mennyt ehkä sitten paremmin siellä vedessä. Nyt on 20 minuuttia mennyt ja nyt on toiminta selkeästi parempaa. Siinä on jo parit muodostunut ja tehtäväjako on selkeä. Nyt niin kun lähti homma käyntiin. Lähtökohtahan on ollut se, että ei rooliteta heitä etukäteen ihan sen takia, että nähtäisi sitten todella, että miten se ryhmä muotoutuu ja elää. Ja joskushan voi käydä niin, että joissakin tehtävissä joku ottaa johtajaroolin ja sitten taas toisessa tehtävässä joku toinen, että se vaihtelee. Yksi osa tässä on vähän aiheuttanut ongelmia. Tompalla ja Elisalla tunteet kuumeni, että siinä joutui Tomppa vähän näyttämään, että rauhoitun nyt, että homma on hoidossa, mutta katsotaan nyt, onko se hoidossa. Selkeää olisi, että yksi johtaa ja antaa ohjeita, mutta siellä johtajia vähän enemmänkin näköinen. Tämmöiset vuorovaikutusongelmat on ne keskeisimmät ongelmat, mitä astronauteilla on ollut. Et melkein kaikki ongelmat avaruudessa on liittynyt vuorovaikutukseen ja vuorovaikutustaitoihin jollakin tavalla. Kesken tehtävän Kimmon sukelluslaitteessa ilmenee vuoto, jota hän ei itse huomaa. Kyllä ne valmiina siellä. Kimmolta niin tulee laitteesta ilmakuplia tuosta pulloventtiilin liittimestä, niin nyt on meidän varosukeltaja laitettu valmiuteen tonne, että jos se alkaa liikauttaa hengitysilman mukaan tulee vettä, niin se voi aiheuttaa vähän ongelmia.
Hyvä. Onko sulla, Kimmo? Onko sulla kaikki ok? On, hyvä. Mahtavaa! Me oltiin 80 rakennettu se, mutta sitten joku sellainen veroleimaus, että pitää olla niin ne pultit niin päin kuin niissä kuvissa olisi, ne on vielä eri päin, eri kuvissa. Sitten on jokainen vuorolla laittaa niin kääntämässä. Niin mä olin yhtä laittamassa väärinpäin, niin Elisa kun yksi tuli sitten toisen paperin kanssa. Siinä kun mä yritin näyttää niitä ruuvipaikkoja sulle, niin sä lepäsit sen paperin pois. Ruuvaa! Tähän pintavalmisteluun olisi kannattanut enemmän käyttää aikaa. Tuonne veden alle kun mennään, varsinkin kun te ette pysty siellä kommunikoimaan oikeastaan mitenkään muuten kuin sormi- tai käsimerkkejä, niin täällä olisi ihan selkeästi voinut katsoa kuvaa sitä laitetta siellä pohjassa ja jakaa roolit. Semmoinen 5 minuuttia siinä meni siihen säheltämiseen, mutta sen jälkeen siellä roolit sitten selkeytyy, että 2 teki yhtä osaa, 2 yhtä osaa ja 1 sitten siinä ympärillä joko antoi työkaluja tai haki näitä pultteja ja muttereita. Ja kohtalaisen ripeästi sitten saittekin osat kasaan ja sitten alkoi se pulttien kiristys ja vaihtaminen. Ja tuommoinen 52 minuuttia mun kellon mukaan meni tähän suoritukseen. Voitte olla itsenne erittäin tyytyväisiä. Hienosti meni. Ja se oli hyvä kun olit tiukkana siinä, niin kuin siellä... No mä huomasin, mutta... Ei, mutta mä olin siellä niin se ei vaan... Niin siellä toisella puolella se ei olisi onnistunut, mä ajattelin vaan, että saadaan jotenkin mallattua siihen. Niin kuin ei kiristää edes siinä, kun sanoin, että laittakaa ne ruuvit. Ja sitten katsotaan sitten... Jee! Mutta ihan hyvin se meni. Hienosti meni, joo. Voittaja lisää. Tänään nähtiin vähän konfliktia altaassa, mutta tavallaan oli myöskin hirveän kiva katsoa sitä, kuinka se konflikti ratkaistiin, kun tultiin ylös. On mielenkiintoista nähdä, miten tämä pari toimii jatkossa ryhmätehtävissä tai tuleeko muita konflikteja. Sekä Tomme että Elisa on molemmat hyvin semmoisia tavoitehakuisia ja itsevarmoja ihmisiä, että siellä saattaa tulla sitä konfliktia sitten. Ei kukaan sanonut pahasti. Sitä ei kukaan kuulu. Siksi mä muristaa mut. Ei, mä huidoin vaan sillä jakoa vaivalla. Mulla vaan Joo. Haluttiin arvioida miehistön jäsenten paineensietokykyä, rohkeutta ja niiden omien pelkojenkin kohtaamista. Tukehtuminen on mahdollista. Tai hukkuminen.